No niin, nyt on varmaan ensimmäinen yksi aiheellinen video. Mä katsoin tuossa vinkkejä tubettamiseen ja blokkaamiseen. Ehkä pitäisi olla yksi aihe videossa ja teema. Ja tämä on aloitusteema, voisi sanoa näin. Ja no mulla on järkkäri, mutta mulla on järkkäri Canon 90D. Ja mulla on Rodesin mikromikki, mikä se onkaan. Mikä on järjestelmän kameroille ja sun muille tehty. Mutta ei ole mikään hirviä, että on se laadukas hintansa nähden. Mutta yksi mulla puuttuu jalusta mulla puuttuu. Ja studiosalamat tai mikään valostuksen, mutta ne kai saa jotenkin muuten hommattua. Ja ajan kuluessa, mutta tämänhetkinen elämäntilanne on, että menee kädestä suuhun. Kädestä suuhun menee, että ei ole kovin paljon ylimääräistä, ne väärät ylimääräiset menee bensiin. Bensi on kallista, mutta se nyt ei liity millään tavalla tämä video. Mutta kommenttikenttää voisi antaa pikkusia tietoja, isojakin vinkkejä, kun mä haluaisin oikeasti aktiiviseksi tubettajaksi ja halusin näyttökertoja, vaikka niillä on mitään merkitystä, tai onhan niillä totta kai merkitystä, mutta halusin niiden nousevaa ja halusin vinkkejä eri tahoilta ja eri muilta tubettajilta ja tarvisin kaikki vinkit ja neuvot ja avut, niin on enemmän kuin tervetullut. Mä oon etukäteen ja tosi kiitollinen siitä, että autatte, jos autatte, niin mä haluaisin oikeasti tulla hyväksi tubettajaksi näin. Mutta lähtökohdat on ihan hyvä, mutta se sammakon jalusta puuttuu, mutta jalusta ei ole hankinnassa. Se on hankinnassa. Itse asiassa odotan tällä hetkellä ensi viikkoa kokkolalaiselta valoskuvausliikkeeltä liikkeestä yhtä demoversion jalusta hinta arvita näin. Ja sitten vähän kerätä rahaa ja säästää siihen ja sitten olisi jalusta, mutta saa nyt nähdä. Mutta jännittää ja on vähän uuden äärellä, kun mä oon tehnyt tämmöisiä sekalaisia videoita, mitkä on moni asiaa samassa videossa, monta asiaa, erilaista asiaa, joka on sekasortoa ja paskaa. Suomessa sanottuna anteeksi kielenkäyttö, mutta oikeasti. Tarvisin kyllä neuvoja sun muita, jos haluatte auttaa ja piitsitte ja neuvoa. Kun mä oon ihan tässä tubettamisen saralla lasten kengissä, voi sanoa näin. Tykkään tehdä videoita ja nyt mä oikeasti rupean sisäistämään se asia, että mä teen jotain omia videoita, ei mitä mä oon katsonut. Tämä olisi tämmöinen video. Ne karpa suu. Partakarva. Sain sen pois. Mutta joo. Tämä on uuden äärellä taas, mutta eiköhän tämä tästä, mutta mä nyt sanon heti suoraan, että mä en pysty tähän yksin. En pysty tähän yksin, että mä tarvin teidän muiden tubettajien apua. Ja sitten mä tarvin semmoisessa asiassa apua, että videon leikkaamisessa ja editoinnissa ja sun muita, että mikä olisi laadukas ja suomenkielinen maksullinen tietokoneelle ja PClle maksullinen ja laadukas, mielellä suomenkielinen videonmukaisohjelma, leikkausohjelma, editointiohjelma, mikä sen onkaan, nämä kaikki yhteensä. Mulla on puhelimella se ilmaisia, mutta kun puhelin on puhelin ja tietokone on tietokone, että tiedätte. Tämmöiseen mä tarvisin vähän apua ja neuvoa, niin mä oon siis tosi kiitollinen, että jos autatte ja haluatte auttaa ja antaa vinkkejä auttaa minua tähän tubettamisen saralla ja alku
vauhtiin, niin olin tosi kiitollinen. Että ei muuta kuin kommenttia ja sun muuta apua vinkkejä tulemaan.